Finaali käynnissä, harrasteluokkaa. Kuttormi Hyötylä rinta rinnan. Kuttormilla sisälinjaa, Hyötylä siinä ulkolinjalla. Ja Peltoniemi sitten kolmospaikkaan kattelematta, mihin tässä mennään. Sieltä Tulha ja Tulha tiukalla linjalla. Kuttormi keulassa, kakkospaikassa tiukka vääntö. Hyötylä lyöpii luukkua kiinni. Kuttormi pysyy kierroksella, Hyötylä suuntaa lisälenkille. Ja viime hetkellä Peltoniemi kääntää normikierrokselle. Kiertää kyllä melkein yhtä pitkän matkan kuin Hyötylä siellä. Kuttormi takasuoralla ykköspaikassa, Peltoniemi kakkospaikassa, Hyötylä lisälenkin kiertääneenä kolmospaikassa. Ja ensimmäinen täysi ratakierros tulee täyteen tässä Ailu Kuttormin johdolla. 108 Ailu Kuttormin kärkipaikka. Kuttormi pyörii edelleen normirikkiä. 81 Peltoniemi, 14 Hyötylä. Ja nyt on sitten Peltoniemellä siellä isku lisälenkille. Ja Hyötylä ottaa siihen lyhyen kierroksen tähän väliin. Pääsee kuikkaamaan siinä Peltoniemen ohi todennäköisesti ja pääsee sitten puhtaalle ladulle. Kyllä sillä pikkusen Peltoniemi joutuu vesisuihkuun. Toinen täysi kierros Kuttormin johdolla meinähän. Ailu Kuttorm 108 kärjessä edelleen ja joko nyt on lisälenkki? On! Sinne lähtee Kuttormi ensimmäistä kertaa. Hyötylällä toinen kierros täyteen, yksi lisälenkki ajettuna ja nyt on sitten samalla kierroksella Kuttormin kanssa. Yksi lisälenkki ajettuna molemmilla. Mutta kyllä Kuttormi on tällä hetkellä on nopeampi. Menee siellä tällä hetkellä Poijuminan verran vähän reilukin ylempää. Peltoniemi toiselle lisälenkille siinä. Eli kattoo josko sais taktikoimalla sitten siinä iskun paikkaa. 3 kierrosta takana, 2 kierrosta eessä. Ailu Kuttorm johtaa joukkoa. Yksi lisälenkki vielä Ailulla ajamatta. Lähtee sinne saman tien. Hyötylä, numero 14. Yksi lisälenkki ajamatta. Katsotaan ottaako nyt ottaa tähän väliin pois. Lähtee sinne hyvällä linjalla. Peltoniemi kolmospaikassa. Molemmat lisälenkit ajettuna. Katsotaan kerkeääkö Hyötylä. Näyttäisi kerkeävän lisälenkiltä tuohon kakkospaikalle takaisin. Mutta kyllä menee Kuttormin Ailu hyvää vauhtia. On tällä hetkellä kolmosessa kierroksen päässyt poikia karkuun. Viimeinen kierros käynnistyy. Ailu Kuttorm harraste A-finaalin johdossa. Molemmat lisälenkit ajettuna. Eli lyhyellä kaavalla päässään tämä kierros ajamaan. Kakkospaikalla 14 Santtu Hyötylä. Molemmat lisälenkit hänellä myös ajettuna. Ja kolmospaikassa eli pronssipaikassa Peltoniemi. Ja kyllä se näin on, että yläperiltä kajahtaa. Nimittäin harrasteluokan A-finaalin voittaja on 108 Ailu Kuttorm. Ja kakkoseksi numerolla 14 Santtu Hyötylä. Ja harraste A-finaalin kolmonen numerolla 81 Mikko Peltoniemi. Annetaanpa aplodit Ailu Kuttorm, harrasteluokan A-finaalin voitto. Ja maistuu varmana maukkaalle. Santtu Hyötylä 2, Mikko Peltoniemi 3.